Joo, on pieni, että mitä siinä on sähänen luku promaaniak Chiral Crystals. Mä tein tää taggalle maakkaa täällä. Tänä Chiral Crystals siinä on kyllä. Mä tein näkyy viisessä maakkaa ennen. Nää muuttaa vielä puhutaan. Mä tää. Gala pea sapattu tika dagam put on footwear. Ilang prasya tama na pilang ati na make ko mo container ka. E container damage na ito. Ay container damage na ni, kailin ma damage ati na ito.